Oletko valmis pieneen kokeeseen? Feidian ääni oli tyyni ja lempeä. Se oli yhtä aikaa mestarin, opettajan ja isän ääni. Nuori Arkimedes ei säpsähtänyt kysymyksestä. Monet kerrat ennenkin isä ja poika olivat istuneet puutarhan siimeksessä pöydän ääressä ja tutkineet geometrian saloja, mittailleet tietojensa rajoja. Mutta Arkimedes aisti, että tässä kerrassa oli jotain erikoista. Jokin pieni vivahde isän äänessä ja olemuksessa valpastutti nuorukaisen mielen. Arkimedes oli tietysti aina valmis mihin tahansa kokeeseen ja paloi halusta näyttää taitojaan. Niinpä vastaus sinkosi huulilta. Kyllä, isä, olen valmis. Arkimedeen äänenmurros oli ohi ja vastaus kaikui uutta itsevarmuutta. Silti pojan hento olemus ja kirkkaat silmät muistuttivat isää siitä, kuinka nuori poika vielä oli. Feidiasta hymyilytti vähän. Isän teki mieli pöyhiä pojan tuuheita kiharoita, mutta mestari malttoi mielensä. Pöydällä oli valmiina vahataulu, piirtotikku, viivain ja harppi. Taulun pinta kiilsi neitseellisen tasaisena. Tieteenharjoittajan työkalut olivat siististi taulun vierellä. Feidias henkäili tuumivaisena ja hieroi lyhyttä partaansa. Arkimedes oli valmis ottamaan haasteen vastaan. Pojan rinta kohoili hieman kiihtyneen hengityksen tahdissa. Aloittakaamme, mestari sanoi tyynesti. Feidias otti pöydältä viivaimen ja piirtotikun. Hän piirsi vahaan pitkän suoran, josta hän 2 sipaisulla erotti janan. Sitten isä asetti piirtokalut takaisin pöydälle ja katsoi poikaan. Jaa jana 2 yhtä suureen osaan. Arkimedes oli yllättynyt tehtävän helppoudesta. Hän oli oikeastaan pettynyt. Pojasta tuntui kuin isä olisi pitänyt häntä pilkkanaan. Nuorukainen kätki kuitenkin tunteensa ja tarttui vakavana harppiin. Tottunein kädenliikkein Arkimedes piirsi janan päätepisteistä 2 samansäteistä ympyrää. Sitten poika tarttui viivaimeen ja piirtotikkuun ja piirsi ympyröiden leikkauspisteiden kautta kulkevan suoran. Lopuksi Arkimedes asetti piirtovälineet paikoilleen vahataulun viereen ja sanoi viileän asiallisesti: suora jakaa janan 2 yhtä suureen osaan. Isän kasvot olivat ilmeettömät. Pienellä päänliikkeellä Feidias hyväksyi ratkaisun, mutta samalla jo pyyhki vahataulun pintaa sileäksi seuraavaa tehtävää varten. Pian Feidias piirsi tyhjään tauluun uuden janan, miltei samanlaisen kuin äsken. Jaa jana 3 yhtä suureen osaan.